se olisi sitten kaikille, että oikein hyvät yöt kaikille. Ja meikäläinen katsoo tuossa vähän videoita ja tuossa tuli vähän pelattua Wii-konsolia ja on se kyllä hyvä konsoli se Wii. Ja näin viikonlopun kunniaksi syödään. Kiitos lahjoittaneelle. Bon bon pilapussi. Syödään näin viikonlopun kunniaksi vähän nameja. Joo, ei muuta kuin perjantai oli tässä ja ei muuta kuin lauantaita kaikille näihin pompompilamaisiin tunnelmiin. Joo, täytyy koittaa, miten mä voisin sitä Wii-konsolista tehdä pelivideoita teille. Niin täytyy sitä katsoa, miten se onnistuu, mutta mä jatkan videoiden katselua hetken ja syön nameja. Kiitos tällaisista näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille.